Jos on hankala kysymys, niin pitää keksiä vastakysymys. Right. Mutta aloitetaan tuosta nimestä. Tutkimuksia draaman ekologiasta. Sarator. Niin, se on niinku ehkä suoraviivaisempi lähestymistapa aiheeseen ja teokseen. Siis sehän on kuitenkin fiktio, vaikka se on tämmöinen jollain tavalla ehkä luentomuotoinen tai se sisältää hirveästi puhetta ja se puhuu suoraan asiasta, esittää kysymyksiä ja väitteitä. Mutta siitä huolimatta se on tietysti niin kuin eri osista koostuva fiktio, kuvista ja äänistä ja leikkauksesta, rytmistä, ympäristöstä, tiloista, esittämisestä, näyttelemisestä, tekstistä, sanojen valinnasta koostuva teos. Sehän on niin kuin ollut oikeastaan alusta asti mun aihe, että miten kertoa toisin tai mitä kertominen on. Ja nyt tässä on lisätty, että on niin kuin, onko draaman mahdollista olla ekologista ja jos on, niin mitä se voisi olla. Siis tämähän on semmoinen niin kuin toi ykkönen, jos menen takaisin se otsikkoon, niin se ykkönenhän tarkoittaa niin kuin tavallaan, en mä tiedä, että tuleeko kakkonen tai ehkä se kakkonen on jo olemassa. Ehkä Marjan ilmestys oli kakkonen. Niin mutta se lähinnä niin kuin rajaa sen. Tämä on niin kuin tämmöinen niin kuin tehtävä 1, tehtävä 2, tehtävä 3 tai teos 1. Siis niin kuin tavallaan rajaa sen sillä tavalla, että tämä on yksi lähestyminen tai yksi kuvaus tai yksi kuva tai niin kuin yksi ajatelma tai näkemys asiaan. Mennään tähän draamakäsitteeseen, koska draamahan on ollut sellainen keskeinen käsite sun tekemisessä. Ja draama on myös sellainen, mitä ihmiset yleensä niin kuin hahmottaa ja ymmärtää, mitä se on länsimaisessa kerronnan traditiossa. Dramatisoidaan ja ylidramatisoidaan ja draamahan on tapahtuma ja jonkunlaisen tapahtuman kuvaaminen sitten, joka syntyy sitten kertomus. Ja draaman keskiössä yleensä on ihminen, mutta nythän sä vedät ihmisen sen keskiöstä pois aika paljon ja laitat sen pensaan tai perhosen tai koiran siihen väliin. Niin silloin sä purat sen tavallaan perinteisemmän draaman idean myös niiden hahmojen kautta. Niin, sillä on niin levitä ja laina. Alussahan se Kati tekee siinä tämmöisiä vähennysharjoituksia, että tavallaan niin kuin vähentää sitä. Jos ajattelee niin kuin perinteistä elokuvakerrontaa, tämmöisiä perinteisiä sääntöjä, niin henkilöhahmohan kehittyy ja muuttuu ja konfliktien kautta siihen sit kohti loppua. Niin tässähän on ihan tavallaan päinvastoin, että henkilöhahmo liukenee ja laajenee ja niin kuin esimerkiksi Kyllä jo missä on missässä, niin tavallaan sitten päähenkilö katoaa oikeastaan ennen loppua. Että niin kuin, tai tässä ehkä päähenki, miten se sana on, päähenkilyys katoaa. Joo. Kerronta, tai tavallaan se muuttuu. Mutta tässä ei kuitenkaan, niin kuin, tarkoitus ei niin kuin millään muotoa ollut se, että okei, ennen oli ihminen ja nyt on sitten tämä. Näin pitkälle tässä ei missään nimessä päästä, vaan niin kuin avataan ja toisaalta tehdään rajoja. Siis, no sittenhän me ollaan tässä ekologiassa kanssa, koska ekologiahan on käsite, jota voi tarkoittaa hyvin monta asiaa. Sitä on käytetty tällaisena siis teoreettisena käsitteenä tänä päivänä, mutta miten yleensä ajatellaan ekologiaa, niin sehän on elollisen systeemejä tavallaan. Ja miten sä sen draaman ekologian näet? Miten draamassa on ekologia? No tässä mä en tiedä. Se on just se tutkimus. Onko? Joo. Siis sitähän se, että mitä se voisi olla, miten voisi, onko draamassa niin kuin mä nyt haluan rajata tätä, niin kuin elokuvallisen draamaan, että voiko olla kysymys jostain muusta kuin konfliktien kautta etenemistä, mikä on tapahtuma, ja niin kuin mikä on aika, mikä on paikka, mikä voi määritellä lokaatioksi, mikä voi olla näyttelijä, minkälaista on näytteleminen tai esittäminen. Niin kuin siinä sanotaan, riittääkö näyttelemiseksi pelkkä niin kuin näyttäminen? Voiko näyttelemistä tai esittämistä ajatella niin kuin kuvan kautta? Että siinähän tästä niin kuin, tämä ihmisesiintyjä, näyttelijä esittää hypoteesin siitä, että jos ajateltaisiin
näyttelemistä laajemmin näyttämisenä, asioiden näyttämisenä, niin että näyttelijöiden tai näyttäjien joukko laajenisi huomattavasti ja se, että mitä voidaan näyttää, mikä on niin kuin esittämistä tai mikä voi jo olla niin kuin esittäjänä ja mikä voi olla niin kuin katsomisen kohteena ja sitä kautta niin kuin saada jonkinlaista merkitystä, niin sehän niin kuin laajenee huomattavasti verrattuna siihen, että... Mutta siis tämän kaltaisia asioita, tämmöistä niin kuin miettimistä ja sitä, että mitä se voisi olla se draaman ekologia. Ja onhan se otsikkokin on valittu sillä vähän niin kuin provosoivasti ehkä. No, sehän on kiinnostavaa, koska siis tässähän ollaan tekemisissä meidän kulttuurisen kertomisen ja niin kuin esittämisen kielistä ja traditioista. Ja mä ajattelen näin, että sä toimit elokuvan tradition keinoin, mutta kuvataiteen piirissä ja esittämisen tilanteissa. Ja ne yhdistyy tässä, menevät ristiin. Saattaa olla. Mä en hirveästi parhaimmillaan tekeminen mun mielestä sitä, taiteen tekeminen on sitä, että ei tarvitse niin kuin sillä tavalla määritellä, että mitä se on. Koulussahan mä olin, jos mä ajattelen niin kuin tuonne taaksepäin, niin mä olin enemmänkin kirjoittaja. Et en mä mikään, niin kuin, no kyllä mä kuviksesta tykkäsin ja se oli tärkeää mulle, mutta suurimmat ilonaiheet oli niitä, kun oli niin kuin ollut ainekirjoitus ja sitten pääsi eteen lukea aineen. Esiintyminen, luentoa pitäminen. Tämä on kyllä ihan täysin yllätys, jos mulla ei esiintyminen ollut. Koska tavallaan mä ajattelen näin, että tämä on filosofisimpia sun teoksista, mitä mä olen nähnyt. Joku kirjoitti jossain, että tämä on akateeminen ja joku kirjoitti sitten, että tämä on opetusvideo. Joo, mutta sehän, kyllä mä nyt ajattelisin, että jos katsoo sen teoksen ihan sillain niin kuin vapaasti ja vapaamuotoisesti, niin aika äkkiä huomaa, että se ei ole nyt ihan vakavissaan. Ainakin siinä kohtaa, kun tämä trampoliinimies alkaa hyppiä. Ja kyllähän siinä on monia sellaisia kohtia, että niin kuin luulisi, että tämä esittäminen tulee vähän niin kuin tämä luentomaisuus tulee vähän semmoiseksi niin kuin läpinäkyvästi, että näkee, että ehkä tässä on todellakin kyse eräänlaisesta esittämisestä taas. Että siinä on Mr. Attenborough on niin kuin taustalla häirimässä, että ettei suinkaan ole kyse siitä, että okei, nyt Kati Outinen sanoo sen totuuden tästä asiasta tai että nyt tässä ollaan yliopiston luennolla, vaan onhan siellä niin kuin monta sellaista niin kuin poikkeamaa tai repeämää tai sellaista niin kuin ihan älytöntä hommaa. Se on mielenkiintoista, koska se on 27 minuuttia pitkä teos. Siinä on hyvin paljon puhetta, tiivis teos. Sanoisin, että se on hyvin tiivis teos. Kun sä kommentoit sitä, että se on filosofisen teos, niin mä en ole varma onko, koska mä en ole ihan varma, että mitä se tarkoittaa sitten filosofinen teos niin kuin liikkuvan kuvan teoksen yhteydessä. Ja nämä käsitteet on vaikeita. Minä en ole filosofia ja nämä on vaikeita, mutta jos ajatellaan, että ihmisen pyrkimys on ollut tavoittaa totuus, mikä on niin kuin filosofian tehtävä, pohtia sitä, että millä tavalla tavoittaa se totuus. Sinä osoitat meille eri tehtävien kautta, miten tämä tapa esittää todellisuutta, mikä on tullut hyvin liikkuva kuva todentaa tai tallentaa sitä todellisuutta ja näyttää ihan oikealta, näyttää todelliselta. Ja me ollaan opittu, otetaan se tavallaan totena. Siksi me huijataan itseämme, kun me ajatellaan, että se on Kati Outinen ihmisenä, eikä Kati Outinen, joka esittää Kati Outista. Niin mehän otetaan se liikkuva kuva, koska se näyttää niin todelliselta. Mutta se mitä sä teet, on, että sä purat sitä liikkuvan kuvan kieltä ja osoitat meille, kuinka me emme kuitenkaan pääse siihen todellisuuteen. Tai siis jonkinlaisena tavoitteena on näyttää se, että tämä planeetta on täynnä todellisuuksia, niin kuin, että todellisuus on monikollinen. Joo. Että se on eli niin sekin on hyvin virhe, että se on niin kuin... Ja siinä on hyvin filosofisia ajatuksia, se niin kuin tiivistettynä siihen. Varmaan, enkä siis
sillä en halua mitenkään siis puuttua. Mutta mä ajattelen näin, että se ei nyt ole välttämättä edes liity tähän teokseen, mutta että niin kuin taide ja filosofia on paralleelit. Että niin kuin tavallaan, ja tietysti niin kuin toimiva niin kuin kanssakäymisissä, mutta että ne on niin kuin jonkinlainen niin kuin, huono kuvaus, mutta kuitenkin niin kuin kaksi yhdensuuntaista polkua ehkä. Ja varmaan niitä polkuja on monia. Samoinhan tämä on hyvin vahva kritiikki tällaisen humanistisen ajatusmaailman ja traditioon ja ideaaleihin. Ja idea siitä, että ihminen on se luomuskunnan kruunu, jolla on nyt oikeus hallita maailmaa ja oikeus päättää, että mikä on se todellisuus, tai siis ottaa se ilman, että me kyseenalaistetaan itseämme, niin me otetaan siitä. Siksihän sä tuot nämä eläimet jonkunlaiseen rinnakkaisen todellisuuteen. Niin, tai muut elolliset. Muut elolliset, miten se nyt, sekin on aika kiinnostava käsite, tämä elollisuus ja inhimillisyys ja miten ne muut elolliset voivat yhtä hyvin olla, että ihmiset ovat ehkä vähiten inhimillisiä siinä sitten. Siis yksi syy tämän teoksen tekemiseen oli se, että mä koen, että erilaisen niin kuin dramaturgian ja draaman ja käsikirjoituksen ja teoksen siis siis valtavirta draaman, ihmiskeskeisen draaman tekemisestä poikkeaminen on todella hankalaa. Sen takia, että sen näkeminen, sen poikkeamisen näkeminen se on niin kuin jotain kadonnutta. Se on jotain, jota ei niin kuin, se on jotain näkymätöntä. Se ei ole niin kuin olemassa, niin tavallaan sille täytyy tehdä jonkinlainen alusta, josta se voi sitten niin kuin versoa tai joka voi antaa tilan tai tämmöisen niin kuin etsiä niitä mahdollisuuksia sille ekologiselle draamalle tulla näkyväksi. Että koska niin mä oon monessa eri yhteydessä kokenut sen, että sekä niin kuin ensin oman itseni kautta, että mä näen jotain ja mä en näe siinä mitään. Ja sitten vähitellen niin kuin tämä, mitä mä nykyään teen, niin se oli tavallaan mun mielestä tämmöisen, tai on ollut pitkän muutosprosessin tulos, joka alkoi jotenkin, tuossa The Hour of Prayer, rukoushetki, teoksen, siis koiran kuolemasta ja siitä jonkinlaista niin kuin, elämän äärellisyyden niin kuin, kokemisesta, siis ihan sellaista konkreettista kokemisesta. Niin kuin tämä on varmaan ehkä rankka väitekin monen ihmisen mielestä, mutta jollain lailla niin kuin niin kuin se äkillinen koiran kuolema. Että joku voi sanoa, että vain koira, mutta en mä tiedä, onko tarpeen sanoa, että mistään elollisesta ja elävästä, että vain. Mutta jollain tavalla niin se oli niin paljon niin kuin epäreilumpi, kohtuuttomampi ja sellainen, että jollain lailla se oli niin kuin mulle kokemuksena rankempi kuin mun omien vanhempien kuolema. Et vaikka mä tiedän, että ehkä kun kuulostaa niin kuin, ja se ei tarkoita ollenkaan, että mä en olisi rakastanut vanhempiani. No en mä nyt. Tai että mulla ei ollut huonot välit niihin. Mutta mun mielestä on tärkeää niin kuin, eli silloin sä tuot ehdotuksen siitä, että se on tavallaan kulttuurinen alusta. Siis kulttuurinen siinä mielessä, että mikä on sallittu tietyssä maailmankuvan sisällä ja inhimillisyyden kuvan sisällä ehkä. Joo, tavallaan kyllä. Myös se. Ja se, että miten tämä kieli, niin kun ja nyt mä puhun siis elokuvan kielestä, niin miten se peittää. Miten sen elokuvan kielen pyrkimys on luoda aukotonta todellisuutta tavallaan. Että niin kun leikata, niin kuin mä muistan opiskellessani Los Angelesissa, leikkauksen opettajana korosti, että smoothness, että niin kuin pitkä on oikein, että kaikki on niin kuin mahdollisimman smooth, mitä se nyt sitten suomeksi onkaan, siis tämmöistä niin kuin sileää, jatkuvaa, aukotonta. Ja siistiä, kaunista. Niin, joo. Ja ihan fiksu mies oli, ei se, mutta se kertoo ehkä tästä. Ja sitten niin kuin sen ohi näkeminen. Koska elämä ei ole smooth.
Niin, tai oli elämä sitä tai tätä, mutta tämä meidän keino kuitenkin vaatii tätä. Mutta anna mä vielä mennä tähän smoothness, koska se liittyy siihen, että mitä on sallittu ja minkälaista, niin kun, jos sä haluat teoksissa tai sun pyrkimys jossain määrin on osoittaa paikkoja tai kohtia tai alustoja, missä voi ilmaista jotain, joka ei ole muuten mahdollista, tai siis tai rakoja ehkä. Puhuttiin tästä aikaisemmin, mikä on niin smooth vastakohta, on niin jonkinlainen kökkö tai kömpelö. Niin. Ja se kömpelyyden näyttäminen hän tuntuu varsinkin, koska meillä on niin hienostunut teknologia tälle liikkuvalle kuvalle ja sen maailman tallentamiselle, niin se kömpelyys ei sitten ole hyväksytty. Se on, mä en tiedä, siis ainakin sitä on vaikea katsoa. Joo, siitä on vaikea katsoa. Ja siinä on niin kuin vaikea katsoa, että se on epäonnistumista, se on riittämättömiä resursseja joidenkin silmissä. Se on niin kuin, tuo väärin tekeminen. Et se on niin jonkinlaista ihan siis tieten tahtoen väärin tekemistä. Sen takia, että sillä väärin tekemisellä voi tehdä paikan jollekin toiselle. Jos mä ajattelen sitä kömpelyyttä, niin voisin ottaa tästä esimerkiksi sen kohtauksen, kun nämä ihmiset, nämä akrobaatit nuoret kiipeää puuhun ja ne menee makuupusseihin ja ne tavallaan esittää tai tekee tämmöisen eksperimentin, tutkimuksen siitä, että voiko ihminen olla toukka ja muuttua perhoseksi. Tämä on niin kuin se ajatuksen kulku, mikä siinä menee ja mihin tämä niin kuin johtaa. Mutta siis mulle se kohtaus on inhimillisen esittämistä. Eli niin kuin sieltä pussin sisältä näkyy ihmisen vartalo. Ja se, mikä siinä on mun mielestä sen kohtauksen ja sen asian sisältö, on se, että niin kuin uudelleen sen inhimillisen niin kuin esittäminen. Että niin kuin se yksinkertainen ja suoraviivainen, toisaalta se yksinkertainen ja suoraviivainen ihmisen tapa lähestyä toista, joka on nimenomaan tämä tämmöinen niin kuin, toisen matkiminen ja toisen imitoiminen ja niin kuin sen kaltainen niin kuin toisen osaan niin kuin pyrkiminen, mikä sinänsä on tietysti mahdotonta, niin kuin tässä on mahdotonta. Mutta että niin kuin se kökköys näyttää sen kuitenkin myös sen elokuvallisen esittämisen ytimen. Sitähän se kuitenkin on. Sitä niin kuin ymmärtämisen niin kuin yrittämistä ja sitä niin kuin vieraan lähestymistä ja sen havainnoimisen ja jollain tavalla itsen lähelle tuomisen yritystä. Ja niin kuin sitten se toinen, mitä sä aikaisemmin mainitsitkin, tässä on se loppukohtaus. Et kun siinä puhutaan tästä elokuvasta ja verrataan elokuvaa ja tähteä, jonka valo heijastuu maahan silloinkin, kun se, niin kuin tavallaan se tähti on jo sammunut ja me nähdään se samalla tavalla nähdään se tähden valo, kun me nähdään heijastunut kuva valkokankaalla jo niin kuin tavallaan sammuneesta tapahtumasta, toiminnasta. Niin, ja sitten nämä samaiset nuoret akrobaatit, ne menee sinne ja tekee siinä niin kuin fyysisesti sen tähden, mikä mun mielestä on tosi hienoa, mitä ne siis. Mun mielestä se on niin kuin inhimillistä siinä tilanteessa ja sen niin kuin kuvaus inhimillisestä toiminnasta. Ja jotenkin ne nuoret akrobaatit, niin ne oli musta kyllä todella hienoja ja ne mua kosketti ja vetos muuhun. Mutta tämä on se tavoite. Tämä liittyy toisaalta siihen kysymykseen, että mitä inhimillinen on nykyisin. Että mitä on tapahtunut niin kuin modernille niin kuin ihmisille ja nämä 1900-luvun katastrofit ja siis miten se sanotaan suomeksi? Holokausti. Ja siis tämmöisen humaanin ihmisen, usko humaaniin ihmiseen tai niin kuin sen päättyminen. Ja et mitä sellaisen jälkeen yleensä voi sana niin kuin
inhimillinen, merkitä. Että niin kuin jotenkin musta tuntuu monta kertaa, että se on väärä sana nimenomaan ihmisten yhteydessä. Että ehkä muun elollisen yhteydessä se olisi edelleen perusteltu. Mutta sittenhän tulee se niin kuin ongelma, että mitä eroa nyt sitten on lopulta muussa elollisessa ja ihmiselollisessa. Meitähän on koulutettu katsomaan elokuvia tietyllä tavalla. Eli sinähän olet niin kuin suomalaisista taiteilijoista niin kuin ehkä rajuimmin vaatinut meiltä katsojilta toisenlaista katsomista. Ja eikä vaan, siis hän on, alkaa olla jo niin kuin konventio, että on 4 skriini, että sä oot jonkunlaisessa tilassa. Mutta nythän sä niin kuin kierrätät sitä kuvaa taas siinä, että kysymys on, että jäät sä katsomaan sitä, mitä tässä tapahtuu, tai seurat saa ääntä, mutta sä seurat tavallisesti ihmistä. Ja sitäkin sä oot käyttänyt keinona, koska silloin kun Katja Outonen kiipeää tikkaille ja rupeaa kiertämään, niin katsojathan kiertää hänen kanssaan tietenkin. Niin, sä kiedot meidät jonkin siihen kertomukseen. Ja samalla sä et välttämättä anna meille hirveästi, niin kuin, en mä tiedä, ihmiset yleensä tarvitsee avaimia, ne tarvitsee johdatusta, ne tarvitsee ehkä se dramaturgista johdatusta, mitä sä et aina anna. Niin no onko tässä sitä enemmän vai vähemmän kuin tavallisesti? Mun mielestä tässä on vähemmän. Ai, miten se nyt voi olla mahdollista, kun nimessäkin sanotaan, että tutkimuksia draaman ekologiasta ja Kati tulee puistoon ja sanoo, kuka minä olen ja mitä minä täällä teen ja mikä on pyrkimys. Mutta tätä mä just tarkoitan, mä otin tämän esiin itse asiassa niin kuin sen takia, että siis kuitenkin niin kuin sä jotenkin nyt näet sen niin kuin fiktiona. Siis nyt puhuu se puoli, joka näkee sen fiktiona, eikä niinkään, että se olisi tämä luento, joka... Joo, teoksena mä näen sen totta kai. Niin. Mutta niin kuin, sillä mä taas ajattelisin, että se on tehty niin kuin aika niin kuin varovasti ja hitaasti ja toisaalta suoraviivaisesti, että, niin kuin, että oli esimerkiksi tässä kohtauksessa, että olisi niin kuin, helpompi jäädä katsomaan sitä pensasta sen sijaan, että menee aina ihmisnäyttelijän kanssa meidän traditiossa, katsomisen traditiossa pensas ei ole mitään. Se on vaan pensas. Ja koska niin, sehän on jumalattoman kaunis siinä kuvassa. Siis äärimmäisen kauniita kuvia. Eikö tämä on myös se, että kun meille luonto on jotenkin itsestään selvä, ainakin meille vielä, ehkä se on sukupolvesta kysymys kanssa, mihin on tottunut, että ennen kuin sä näet sen. Ja tämähän on myös sellainen niin maisemamaalauksen innovaatio, että ihmiset rupesivat näkemään luonnon ja maisemaan silloin, kun maalarit teki sen näkyväksi. Eli ehkä sä teet sen pensaan niin näkyväksi tuolla tavalla. No ehkä tämä just liittyy siihen, mitä sanoin alustasta. Joo. Onko se teidän toimiston puhelin? Se on varmaan Ilppo, joka ei niinku... Tai anna mulle vaan, niin mä sanon sille, että se ei soita. Kiitos. Haloo. Me kuvataan kuule täällä. Soitit kesken kuvauksia. Nyt älä soita vähän aikaa. Joo, hei. Jos ajattelee kokonaisuuksia ja jos katsoo taaksepäin, niin sä aikaisemmin sanoit, että jos tämä on tutkimuksia draaman ekologiasta numero 1, niin Marian ilmestys saattaa olla, että se oli se 2. Että sä et välttämättä tee niin kronologisesti eteneviä kokonaisuuksia tai teossarjoja, mutta tutkijana voi ajatella, että ne on kuitenkin kokonaisuuksia. Juuri tämä Marian ilmestys ja horisontaali, joka on tämä 6, ja tämä tuntuu kytkeytyvän toisiinsa. Ainakin siihen tavallaan, mikä on ihmisen rooli siinä kokonaisuudessa ja mikä on ihmisyyden niin kuin, taso. Mutta se on mun mielestä nimenomaan inhimillisyys on vaikea, se on semmoinen niin kuin kysymysmerkki. En osaa sanoa, mikä sen niin kuin sanan sisältö sit voi olla. Niin kuin, sitähän mun mielestä tuossa haetaan, että niin kuin,
yhteen aikaan mä ajattelin, että inhimillinen voisi monessa tai osittain korvata sanalla ihmisellinen tietyssä käytössä. Että että on kyse ihmisellistä, niin kuin human. Että joku kauheahan oli ennen epäinhimillistä, mutta niin kuin, mitä se niin kuin nykyään, mitä ihminen tekee muuta kuin epäinhimillistä? Ja onko siis sitten tai no pahasti sanottu paljon muutakin ja moni yrittää. Mutta siis jos mä ajattelen nyt niin kuin tätä planeettaa ja missä me mennään ja mihin niin kuin pitäisi, se on niin isoja asioita, että ne sanat ei oikeastaan merkitse mitään. Että sen takia on niin kuin vaikea puhua, mutta kuitenkin, että ihminen on niin kuin napannut itselleen enemmänkin se epäinhimillinen. Niin kuin jos me ajatellaan se, niin kuin se emotionaalinen tämän sanan sisältö. Onko tämä mitenkään ymmärrettävää? On se ymmärrettävää. Se on hyvin mielenkiintoista, kun inhimillisyys käsitteenä se on ladattu, tai se oletetaan, että se on hyvyyttä, hienoa. Tai siis tällaista niin kuin aivan, mutta yllätys. Sitten se ei olekaan. Niin. Että sen takiahan näitä teoksia tehdään, tai mä luulen myös kirjailijat kirjoittaa kirjoja, tai ihmiset tekee asioita, että se on mahdollisuus niin kuin oppia, tai se on mahdollisuus saada tietoa, että se on mahdollisuus saada kokemuksia, aistimuksia, ja niin kuin siinä mielessä jokainen teos on tutkimuksellinen, tai jokainen teos on tutkimus, että aina jossain vaiheessa, kun tekee teosta, niin kuin se tavallaan se teos ottaa ohjat käsiinsä. Eli mähän voin nyt laittaa vähän, mä otan samalla vettä. Joko Sara lähti? Sara lähti. Eikö se on tuolla se liito? Minkäs se meni?